kaikille! Kyllä, no voi. Tässä on nää teidän pähkinät, mitkä tilasitte. Kiitos, kiitos. Tää on niin homia, on tää hyvä paikka. On. Kyllä. Morjesta kaikille. Kyllä, mora. Elikkä viikko sitten meillä oli siivous, tai me arvottiin siivous jollekin onnekkaalle. Mm. Ja siihen liittyen me tehtiin video, joka me tullaan näyttämään 20.12. jouluspektaakkelissa. Elikkä, jos ei sulla vielä ole lippuja, niin käy hommaamassa homechurch.fi nettisivuilta lippus sinne. Ehdottomasti. Kyllä. Ja toinen arvonta meillä on, mikä se on? Se on mun oma henkilökohtainen suosikki. Nimittäin se liittyy kaikkeen tähän joulun, siihen ihanaan ruokailuun nimittäin. Ja mikäs olisikaan hyvin parempaa kuin saada ilmaiseksi arvonnasta jostain kisasta, esimerkiksi tästä kisasta, voittaa joulukinkku! Ai että! Tää on munkin suosikki! Niin on! Mä tiesin, että säkin tuut tykkäämään kyllä, tästä! Kyllä. Ja jos... kiitos. No. Jos sulle tosiaan maistuu joku muukin kuin vaan tämmönen kuiva pähkinä, mulla ainakin maistuis tällä hetkellä, niin käy tykkäämässä tai tykkää tästä videosta ja kommenttikenttään niin taggaa, eli mä merkkaa joku sun ystävä, niin sillä tavalla sä osallistut tähän kisaan. Eli sama periaate kuin edellisessäkin tuossa siivouskilpailussa. Joo, kyllä, tosiaan. Ei mitään, nähdään hommi sunnuntaissa. Hyvää joulunodotusta kaikille, kyllä, se ja tulee pian. Kyllä, ja käy ostaa vielä jouluspektaakkelin liput. Ja tähän arvontaan pystyt osallistumaan, kun käy tykkäämässä ja tänkkäämässä.